Tervetuloa kanavalle. Me ollaan tässä nyt tämmöisissä teatterimaailman jutuissa, eli mulla on täällä ohjaaja Toni Enholm Provinssiteatterista ja sitten Petteri Kallonen Perniöstä ja keskustellaan pääsääntöisesti siitä, mitä on kesä tuomassa esille. Tervetuloa molemmille. Are you listening? Damn. Kiitos. Kiitos. Ja lähdetään hei sillä tavalla liikkeelle, että mietitään pikkasen sitä, että minkälaiset fiilikset on nyt tulevasta kesästä noin yleisesti ottaen. Ja sitten katsotaan, että mitä viime kesästä jäi mieleen. Niin lähdetäänkö Tonista vaikka liikkeelle? Minkälaisia ajatuksia viime kesäinen näytelmä? Aika hyvä suosio. Ihan hyvät fiilikset siitä jäi tietenkin ensimmäistä kertaa, kun olin provinssin ohjaajana ja Matilde Dahlessa. Viihdyin todella hyvin, mukava työryhmä. Ja ihan päällimmäisenä niin kuin positiiviset fiilarithan siitä tietenkin jäi. Ja Hieno. tavallaan Hieno. jälkeenpäin tuli ihan hyvää palautetta vielä pitkin syksyä. Oho, okei. Entäs Petteri? No, se oli semmoinen koulu. Se oli mulle semmoinen koulu, että ihan ensikertalaisena teatterilavalle ja sitten kuitenkin aika tiukka tahti meilläkin oli sitä, miten me treenattiin ja sitten esityksiä oli tosi paljon, niin siinä oppis kaiken näköistä ja sanotaanko näin, että kyllä tästäkin pienestä jännittämisestä ja epävarmuudesta huolimatta, niin löytyisi sitten jossain vaiheessa esityksiin se hyvä itseluottamuskin siihen tekemiseen. Ja siis jäi hyvät muistot ja se nälkä kasvoi siinä syödessä ja nyt ollaan taas menossa eteenpäin. Et hyvät muistot. Joo, sitä oli kiva katsoa sitä teidän työskentelyä. Mä muutaman kerran kävin siellä ja vähän haastattelinkin teitä ja muitakin, uskaltaisi tässä nyt kysyä Tonilta, että millaiset ajatukset Petterin suoriutumisesta viime kesältä? No, kyllähän täytyy nyt sanoa sillä tavalla, että Petteri, kun nyt tässä kauheasti sitä, että hän on ensikertalainen ja näin, niin hän suoriutui mun mielestä mallikkaasti ensikertalaiseksi. Ja tavallaan niin kun, mä pyrin niin kun siihen, että mä otan kaikki näyttelijät huomioon ja lähtökohdat huomioon ja hitsaan porukan niin kuin yhteen ja ei mun mielestä niin kuin mitään eroa siinä nähty, että onko Petteri ensimmäistä kertaa lavalla vai onko Janne ja kuinka monetta kertaa lavalla. Eli meillä oli hyvä yhtenäinen työryhmä ja viime kesällä oli mukava niin kuin seurata sitä niin kuin tietenkin se, että kun näytelmä kehittyi, edistyi, mutta myös se, että niin kuin Petterin kasvua siellä siitä, kun aloitettiin, joka oli epävarma ja kävi kysymässä joka kerta vähän, että miten tämä nyt meni ja mitä minun pitäisi tehdä. Ja sitten se, että kun hän uskalsi heittäytyä, niin tavallaan se on niin kuin ohjaajana, se on aina semmoinen suola tässä harrastajateatterihommassa ja muutenkin, että näkee semmoista kasvua, näkee semmoista kehittymistä ja näkee semmoista aha-elämystä, mitä mun mielestä niin kuin Petteri viime kesänä kyllä niin kuin sai hyvin paljon Joo, ja siitä. Mun on pakko komppaa tässä se, että ollut ennen teatteria muutamia ohjaajia, mutta ne on ollut semmoisia, niin kuin, että ne on ollut niin lyhyt pestejä tai semmoisia, että miten niin kuin TV-sarjassa se homma toimii. Niin Toni on sitten taas ollut mulle ensimmäinen pitempiaikainen ohjaaja, että mä luokittelen hänet oikeastaan ensimmäiseksi ohjaajaksi, ketä mulla on ollut, ja mun mielestä hän on iso syy siihen, että miten minä suoriudun myös, ja Okei. onkin totta. Joo, ja mä tuossa sen verran kommentoin, että kun mä seurasin niitä muutaman kerran niitä esityksiä, ja sitten huomasin, että Petteri on siellä kahdessa roolissa, jos ei enemmän, kahdessa ainakin, eli juontajan roolissa, ja sitten tässä näissä muissa rooleissa, niin
upseri Jäpälä, kun se nyt oli, se oli ihan mielenkiintoista oikeasti katsoa, että komppaan Tonia noissa, vaikka en sitten niin paljon ollut siellä mukana. Mutta hei, siirrytään ensi kesään, eli siellä olisi sitten loma ja siellä on rooleissa joku 8 henkeä suunnilleen tällä hetkellä. Uskaltaako Toni kysyä yhtään, että miten, onko roolijaot jo selvillä ja saako vielä edes kysyäkään muista? Saa sitä kysyä. Itse asiassa ensi viikon maanantaina meillä on ensimmäinen tapaaminen näyttelijöiden kanssa. Meillä on silloin casting tavallaan, eli mä roolitan näyttelijät, jotka on jo provinssin seppojen. Seppo on varmaan niin kuin kiinnittänyt porukkaa tähän näytelmään mukaan. Eli maanantaina sitten luetaan teksti läpi, käydään sitä juttua niin kuin yleisesti ottaen. Mä niin kuin kerron, että mitä ajatuksia mulla on, mitä suunnitelmia mulla on. Että oikeastaan ainoa roolihenkilö, josta voi niin kuin sanoa tässä vaiheessa, on tämä Aimo Niemi, joka on siis tämä näytelmän päähenkilö, niin hänen roolissaan on Esa Nummela. Okay. Mutta hän on siinä julisteessakin jo, niin kyllähän nyt on se Aimo. Is. Aimo, joo. Sen arvaa, joo, kyllä, kyllä. Joo. Saako sen verran kysyä, että mihin aikaan tämä on, että jos mä tulen kuokkimaan ja katsomaan sitten, jos mä satun olemaan, mä olen aamupäivästä ainakin Salossa, mutta teillä on iltapäivälläkö? Meillä on illalla. Meillä on illalla. Ai vasta, illalla, eli joo, no sit mä joo, en meillä pääse. On illalla. Joo, koska tällä hetkellä siellä valmistuu nyt tämä seuraava kevään näytelmä, tämä Kylä isäosa Espanjassa, missä Petteri ja Esa ja sitten Elsa on Elsa. mukana siinä. Joo, Elsa. Elsa on siinä mukana, niin heidän loppuharjoitukset vasta 7:00, eli 7:n jälkeen me kokoonnutaan. Mutta mä tulen jo aikaisemmin kyllä käymään teatterilla, että mä tulen sopimaan käytännön asioista, mutta että meidän kokoontuminen on 7:00. Selvä juttu, joo, mä vitin täältä Paimiosta toista kertaa lähteä liikkeelle, että mä oon aamupäivän siellä oletko sä kerinyt, Toni, käymään jo läpi siis tätä käsikirjoitusta, tai se on hetkinen, mitäs, kukas se oli, Risto, niin se on se alkuperäinen käsikirjoitus, mutta oletko sä tehnyt siitä niin kuin näytelmäversiota nyt sitten? Ei, vaan tämä on itse asiassa Raja ja Pentti Nokkala, jotka, siis tiedän heidät sillä tavalla, että he on Uudessa Kaupungissa. Heillä on siellä oma teatteri ollut ainakin semmoinen kuin teatteriblokki, ja sitten he on ilmeisesti tehnyt tämän joko Uuden Kaupungin teatterille tai sitten sen teatterilokin esityksenä. Eli tämä on 2017 siellä ollut kantaesitys, ja nyt se tulee sitten Matildaan ensi kesänä. Just joo, heillä täällä lukeekin, että dramatisointi Raija Nokkala ja Pentti Nokkala, ahaa, Joo, selvä. Joo. kyllä. Nyt toivotaan tietysti hurjan hienoja kelejä sinne ensi kesänä. Ja parempia kuin viime kesänä. Viime kesänä saatiin kyllä kokea se pieni kastuminen muutama kerta. Ensi illalla se oli aika kova helle, mutta sitten se vähän muuttuu ylösalaisin se sää. Joo, mä olin tosiaan vaimon kanssa siellä ensilläs katsomassa ja kuulin, että teille oli pikkusen näitä sateita, että siinä mielessä vähän kurjaa. Mä ennustan nyt, tai toimin ennustaja eukkona tai ukkona siinä, että nyt tulee selkeästi parempi kesä. Se on niin kuin väkisin se tulee sellaiseksi ja toivon näihin 25 esitykseen. Niin, 28.6. perjantaina kello 18 alkaa, ja mitä sitten, siellä on sunnuntai 11.8. kello 17 viimeinen. Minkälaisin fiiliksin lähette nyt niin kuin sitä uutta näytelmää kohti? No, jos pystyn kommentoimaan tähän väliin, että tässä on jännäksi jopa se, tai siis semmoinen, että tulee taas mitä ei ole ennen kokenut, kun meillä loppuu Kyllä isäosaa 27.4. on viimeinen, niin mä
voisin arvuutella, että siinä ei ehkä ole ihan hirveän pitkä aika, että me hypätään tuonne Matildedaalin-bussiin ja tuohon uuteen prokkikseen, niin se on jännä huomata, että miltä tuntuu mennä niin kuin suoraan niin kuin vanhasta suoraan niin kuin uuteen. Et mä itse asiassa odotan sitä aika innolla jopa, mutta siis en ole tosin tiedä, että alkaako meillä treenit niin kuin huhtikuussa vai meneekö se toukokuulla, mutta kuitenkin, että ei siinä nyt hirveästi sitä taukoa tai aikaa ole, mutta en mä tiedä, mä tykkään. Oli tosi kiva kesä viimeksi Matildas, niin mun mielestä se on hieno tapa viettää kesän, niin mikä siinä. Onko Tonilla aikataulusta enemmän parempia tietoja? No niin, no viime kesänä me tehtiin, tai viime keväänä ja kesänä me tehtiin todella tiukalla aikataululla tämä, harjoiteltiin tämä näytelmä. Alustavasti mä olen kyllä niin kuin puhunut, että me aloitettaisiin jo maaliskuun puolessa välissä, eli siinä vaiheessa, kun kyllä isä osaa, esitykset on niin kuin jo pyörinyt jonkun aikaa. Eli mulla on niin kuin ajatuksena se, että jos mahdollista, niin me aloitettaisiin tyyliin maaliskuun puolessa välissä. Ja aikataulutetaan harjoitukset sillä tavalla, että nämä, jotka on siinä isässä näyttelemässä ja on tässä mun kesäjutussa mukana, että heillä olisi edes jonkun verran niin kuin hengähdysaikaa ja mahdollisuus vähän levätä, koska se on aika rankkaa tehdä kahta juttua päällekkäin, vaikka ollaankin siinä vaiheessa sitten vielä ihan alussa. Mutta kaikki nämä aikataulut vahvistuu ja varmistuu ja lyödään lukkoon sitten varmaan silloin ensi viikon maanantaina, että siitä keskustellaan. Tämä on vaan niinku tämmöinen mun ajatus ja tämmöinen, mitä mä olen niinku Sepon kanssa sopinut, että semmoisella aikataululla tehdään sitten hommia. Joo. Joo, kiva komedia varmaan on tulossa, että se täällä teillä tuolla provinssin listoilla niin lukeekin, että liikuttava ja hauska komedia meistä suomalaisista lomalla. Sillä sitten aika paljon mennään sitten ilmeisesti eteenpäin, että onko tämä roolitus, tai siis kun roolitus ei ole vielä ihan selvillä, niin tuossa lukee, että rooleissa muun muassa, niin onko sinne tulossa muitakin? No ainakin nyt nämä, jotka siinä listassa on. Joo. Sitten katsotaan nyt, että jos me tarvitaan, niin sitten täytyy varmaan vielä etsiä ja kysellä, mutta että ainakin nämä, jotka nyt siinä listassa on, niin he nyt ehdottomasti on mukana. Tässähän on niin kuin tuplaroolituksia, eli tässä on niin kuin tiettyjä perushahmoja, joita roolihenkilöt esittää, mutta sitten on myös niin kuin sivuhenkilöitä. Tässä on myös semmoinen juttu, että tässähän on esimerkiksi patsaspuisto, missä käydään katsomassa patsaita, niin siinähän on ideana se, että käsikirjoituksessa, että kaikki näyttelijät on lavalla ja ne aina näyttelee tai esittää patsaita siinä Ahaa. kohtaa. Ja Aimo katselee sen oppaan kanssa niitä patsaita. Mutta nämä on kaikki vaan tämmöisiä niin kuin viitteellisiä juttuja, mitä käsikirjoituksessa on. Et mulla on tietyllä tavalla jo jonkunnäköisiä semmoisia niin kuin karkeita ideoita ja ajatuksia siitä, että miltä tämä tulee nyt niin kuin näyttämään ja miten tämä tulee toteuttamaan. Sehän tässä on, että tämä on elokuvasta tehty näytelmä, niin tässä on hyvin paljon semmoisia elokuvallisia leikkauksia, eli hyvin todennäköisesti tänä kesänäkin tullaan näkemään semmoisia simultaanisia kohtauksia, mitä viime kesänäkin oli, eli että kun toinen kohtaus loppuu, niin toinen jo alkaa saman tien vähän limittäin. Ja siirtymät tulee olemaan semmoisia niin kuin liukuvia. Ja lavastuksesta mä oon miettinyt, että se tulee olemaan viitteellistä, ehkä valkoista ja sinistä, mikä on niin kuin Kreikan värit ja niin kuin tämmöistä. Ja sitten niin kuin yksi ajatus, mikä mulla on tässä ollut myös, että koska tämä näytelmähän hyvin vahvasti kulminoituu 70-lukuun ja suomalaiseen mentaliteettiin ja tyyliin, mitä 70-luvulla oli, niin se tulee olemaan se yksi niin kuin semmoinen kantava voima tässä jutussa. Eli ajasta ennen näitä porukkaa
porukkahan matkustelee nykyään vähän missä päin maailmaa tahansa, ja ihmiset matkustelee ihan eri tavalla kuin 70-luvulla. 70-luvullahan ihmiset Suomesta, niin se oli seuramatkat, sinne mentiin kielitaidottomina keskelle jotain uutta kulttuuria. Sitten siellä on joku suomalainen opas, joka vähän kertoo suomalaisille paikallisesta kulttuurista ja niin kuin tästä meiningistä. Kun mä katsoin sen elokuvan tuossa kesällä, niin kyllä mun täytyy sanoa, että tietynlainen niin kuin semmoinen, no en mä nyt voi sanoa myötähäpeä, mutta se, että miten Risto Jarvasen kuvaa suomalaiset turistit, niin kyllähän niin kuin aika karvalakki meininkiä ja aika niin kuin juntteina hän kuvaa suomalaisia niin kuin siellä aurinkorannoilla. Ja sitten hänellä oli myös jänniä tämmöisiä leikkauksia, että hän kuvaa suomalaisia tai turisteja, mä en tiedä, onko se suomalaisia välttämättä, mutta turisteja, jotka ottaa aurinkoa, ja sitten ääninauhalta tulee samanlainen kirisevä ääni, kun tulee, kun sä grillaat makkaraa tai lihaa, ja sitten tiukka leikkaus lihaan. Eli tavallaan siinä on ihan selvästi Risto Jarvalla on tämmöinen, kun hän kommentoi sitä, että suomalaiset menee grillaa itseään jonnekin tuonne aurinkorannoille. Että jotain tällaista, tai siis tällaista mä nyt en välttämättä siihen, että mä niin kun lähestyn näitä hahmoja sillä tavalla niin kun myötämielisesti ja sillä tavalla niin kun ymmärtäen, enkä niinkään, että osoittelen, että katsokaa kuinka juntteja me suomalaiset olimme 70-luvulla, kun me matkustimme jonnekin Espanjaan härkäjuhlille ja juotiin viiniä ja oltiin kuin pienet porsaat. Niin Se oli tätä seiväsmatkat systeemiä ja niin edelleen. Mä en tiennyt, että se on Kreikassa ja mulla on unohtunut jotenkin kokonaan se Kreikka-homma siitä. Miten sä oot miettinyt sitä, että miten se Kreikka-puoli vai onko nämä dramaturgit sitten niin kuin ajatellut sitä puolta, että miten se Kreikka tuodaan esille siellä, näkyykö se jotenkin lavasteessa? No se tulee lavasteessa näkymään todennäköisesti sillä tavalla, että niin kuin valkoista seinää ja sinistä koristemaalauksia. Nokkalat on myös kirjoittanut tässä näytelmässä ne kreikankielisiä repliikkejä. Aha. Joo, Oho. joo. Niin, ei muuta kuin Petteri vaan sanakirja esille. Mä olin just kysymässä sut kevennykset, kuinka ikävä sulla on jäpälää? Mulla on ainakin aika No, enpä tiedä. Jäpälä on menneen talven lumia, että Jäpälän viikset jäi, mutta ne nyt jäi ihan muutenkin no pois. joo, No ei mitään, mutta joo. siis tuo on muuten hienoa, että tuommoista Kreikkaa niin ylipäätänsä että tuodaan tuohon mukaan. Tuo on Joo. mielenkiintoista. Täytyy nyt katsoa, että kuinka paljon me sitä kreikan kielistä juttua niin kuin siinä käytetään. Nehän on kirjoitettu siihen, ne replikit on siis kirjoitettu kreikan kielisiä lauseita, ja sitten siellä on suluissa foneettisesti ohjeistettu, että miten se kuuluu sanoa. Että täytyy nyt katsoa, käytetäänkö me niitä, tuoko se mitään siihen lisää, vai onko se välttämätöntä, että Aivan. vai puhuuko ne. Koska sitten siellä on myös reseptsuunin hoitaja, niin se puhuu huonoa suomea. Se on kreikkalainen henkilö ja se puhuu huonoa suomea. Et se, että sitten siellä on joku kerrossiivoja, joka puhuu kreikkaa ja joku tarjoilija, joka puhuu kreikkaa, niin se on vähän niin kuin silleen, että okei, joo, tämä on ihan jees, mutta onko se niin kuin tarpeellista, niin sitä täytyy niin kuin miettiä nyt sitten Aivan. Kreikkahan ei otettaessa. sinällään, kreikan kielihän ei ole mikään vaikea kieli. Mä oon perusteita osannut siitä ihan siitä syystä, että mun isä on tehnyt kreikan kielen sanaston muun muassa ruokailuun ja tämmöisiin liittyen. Hän vei paljon porukoita Kreikkaan niin kuin semmoisena seuramatkasysteemillä, niin kuin puoli Joo. omakustannussysteemillä, mutta helppoja ne sanat on. Ja täällähän Suomessahan oli televisiossa näitä sarjoja, jossa sitten tämä konstaapeli Reinikainen niin jutteli kreikkaa siellä, niin se oli Joo. tosiaan hauskoja. Joo. Kyllä, Kyllä. kyllä. Mutta hei, Jep. tässä olisi varmaan tämmöinen sopiva pläjäys sitä, että tämmöinen lomaniminen teatteri, kesäteatteriesitys on tulossa Matildedaaliin ensi kesänä.
että Kyllä, ja pistetään saman tien jo kalenteriin merkintöjä. kyllä, ja täytyy nyt vielä mainita se, että tämä on nyt 10-vuotis esitys. Eli Ahaa, kyllä, tämä on juhlavuosi. satana, juhlavuosi, kyllä. Tai juhlakesä. Niin, Joo, tämä on nyt 10. kesä. Matildedaissa on siis se 10. vuosi menossa. Kyllä. Okei, hieno homma. Joo. Hei, kaikki tervetuloa vaan ja menoa sinne Matildedaaliin olkaahan kuulolla tässä pistetään uusia juttuja. Toivottavasti mä pääsen pikkusen haastattelemaan jo ennen sitä näytelmääkin vähän tätä porukkaa. Niin katsotaan, jos se vaan onnistuu. Kyllä. Kiitoksia teille molemmille ja kiitos Kiitos. kaikille katsojille, jotka on tänne asti katsonut, ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja pitäkää näytelmät mielessä. Myöskin toi provississa tuleva tämä Espanja-juttu. Miten se meni? Kyllä ei sanota. Kyllä Joo. isä osaa, joo. Näin. Jees. Yes. Ja palataan. Moi. Morjes. Kiitos. Moi. Moi.